miten rakennamme autenttisia tehtäviä? Minkälaisia ominaispiirteitä autenttisella tehtävällä on? Ensinnäkin niillä on selkeä yhteys tosielämään, aito tarkoitus. Tehtäviä ei tehdä vain tekemisen vuoksi. Tuo aito tarkoitus motivoi. Tehtävät, autenttiset tehtävät eivät ole sirpalemaisia, pieniä, vaan muodostavat laajan tehtäväkokonaisuuden jopa niin, että yksi tehtävä tavallaan on niin kuin se opintokokonaisuus tai opintojakso. Se rakentuu laajan mielekkään tehtävän, esimerkiksi projektitehtävän varaan. Autenttisissa tehtävissä tehdään mieluummin parin kanssa tai ryhmän kanssa yhdessä kuin yksin. Tai sen lisäksi, että yksin työskennellään, niin me korostamme myös ryhmä- ja parityöskentelyä tiedon rakentamisessa. Tietoa ei vaan toisteta, vaan tuotetaan sitä tietoa, työskennellään tiedon kanssa ja syntyy mielekkäitä, oikeita ja itsessään arvokkaita tuotoksia. Ja nuo autenttiset tehtävät ovat tarpeeksi, voi sanoa, monimutkaisia, kompleksisia, niin kuin oikea elämäkin on. Niitä ei ole etukäteen niin kuin tavallaan tyhjäksi selitetty tai ei ole tarkoin määrättyä etenemisjärjestystä, vaan oppija joutuu itse pohtimaan, miten hän toteuttaa yhdessä toisten kanssa näitä tarpeeksi avoimia tehtäviä. Ja tällöin ne myös muodostavat henkilökohtaisen oppimispolun, koska niissä voidaan tehdä niitä omia valintoja ja ottaa omia tarkastelunäkökulmia. Ja koska ne eivät ole liian valmiita, niin oppija joutuu hakemaan tietoa eri lähteistä, lisätietoa. Parhaimmillaan ehkä tehtävä on se koko opiskeltava kokonaisuus, jolloin muodostuu jatkumo ja prosessi. Keisit ovat yksi autenttisten tehtävien aika mielekäs toteuttamistapa. Minkälaisia näkökulmia haluaisit tuoda case-oppimisesta tähän? Keskustelimme noista, tai mainittiin nuo laajat autenttiset tehtävät, ja tällöin ne useimmiten vaativat useammankin oppiaineen yhteistyötä, ja joudutaan rakentamaan ne opintokokonaisuudet projektioppimisen mukaisesti. Eli haasteena on muuttaa aika lailla sitä oppimiskulttuuria, että voidaan aidosti toteuttaa autenttisia tehtäviä ja integroida erilaisia näkökulmia ja oppiaineita yhteen. Minkälaisia ohjeita ja kokemuksia, vinkkejä sinulla, Leena, olisi tähän? Todellakin tämähän vaatii opetussuunnitelmalta ihan erilaista lähestymistapaa ja sitten siltä lukukauden, lukuvuoden suunnittelulta. Jos ajatellaan vaikka tällaista isoa projektia, jossa oppilaitos tuottaa vaikka oopperan tai näytelmän, niin sehän on tosiaan laaja tehtävä ja siihen täytyy varata koko vuosi ja siihen täytyy sitoa kaikkien opettajien ja opiskelijoiden panos. Ja siinä myöskin joutuu edellinen kurssi tai opintojakso tuottamaan asioita, seuraava jatkaa. Ja sehän merkitsee sitä, että ne tehtävät annetaan heti siinä opintojakson kurssin alussa ja tavallaan sisältöä tuotetaan sitten sen keissin tai projektin tarpeisiin. Eli se merkitsee ihan uudenlaista opetuksen tapaa, että tämä pystytään ratkomaan. Ja perinteisessä yhden opettajan mallissa ja tiettyjen viikkotuntien aikana annettu opetus ei välttämättä mahdollista isoa autenttista opintotehtävää. Eräs opettaja kommentoi
autenttisista tehtävistä. Voin rakentaa tehtäviä siten, että monipuoliset tehtävätyypit kytkeytyvät toisiinsa. Sillä tavoin, että erillisen tehtävän kooste on pohjana seuraavassa tehtävässä. Näin syntyy pidempi jännite työskentely. Ja kun lähdette autenttisia tehtäviä ratkomaan, niin seuraavien kysymysten kautta asiaa voi pohtia. Miten rakennan laajempia tehtäväkokonaisuuksia, joissa työskennellään aitojen todellisten elämän ongelmien ja tehtävien kanssa? Toisena, miten tuen oppijaa laajoissa tehtävissä? Näissähän opettajaohjaus on erittäin tärkeää, tai sitten oppia kavereiden ohjaus. Ja kolmantena vielä, miten käytän tapauskuvauksia, keissejä pedagogisesti mielekkäällä tavalla opetuksessa, kun aina ei päästä niihin aivan aitoihin konteksteihin asiaa oppimaan.